tosta. On. Joo. Olisiko samaa koko luokkaa kuin edellinen? Terhakkaammin veti. Minähän vedän aina terhakkasta. Niin. Niin kuin sinäkin yhtenä yönä. Niin, totta kai. Ja ritinä kuu. Kyllä puutun tuon kameran. Yritä tällä hetkellä kalastaa sitä ylös. Joo. No niin. Se on tuo minun hauli teki, kato kuule. Ui vittu. Hyvä. Juhu! Nätti. Eikä mä niinku minuutti 13 sekuntia.